Hei, hyvää huomenta kaikki. Hauska olla täällä. Ihan lyhyesti, täällä on varmaan aika paljon ihmisiä, joiden kanssa me ei olla vielä tuttuja, niin esittelen lyhyesti itseni. Mä oon tosiaan Iivarin Saara. Mä oon ollut nyt melkein 2 vuotta jo Hippoksessa töissä, eli tulin silloin joulukuussa. Apua, mitä se on ollut, 21 taloon. Mulla ei ole minkäänlaista hevosalan työtaustaa, että mä oon ollut käytännössä koko elämäni viestintäkonsulttina ja sen sijaan olen kyllä ollut koko elämäni heppatyttö, eli hevoset on ollut mun elämässä käytännössä ekaluokkalaisesta asti. Mä olin aika ujo lapsi ja mun vanhemmat ajatteli, että ujo lapsi löytää ystäviä tallilta ja pisti mut alkeiskurssille silloin, kun me muutettiin. Ja jäin niin sanotusti kerrasta koukkuun, eli olen siitä asti ratsastanut tosi aktiivisesti käytännössä yliopistovuosia lukuun ottamatta, jolloin sitten en tietenkään taloudellisesti sitä pystynyt tekemään, mutta palasin sitten tuntiratsastajana siis, kun työelämään menin, niin takaisin tallille ja on edelleen tuntiratsastajana, käyn 2-3 kertaa viikossa tuntiratsun kanssa harrastamassa. Sen lisäksi mun perhe omistaa ravihevosia, eli on luonnollista, että kun ensin kolme meidän perheestä rupesi ratsastamaan, niin sitten löydettiin myöskin ne ravihevoset ja ruvettiin kasvattamaan niitä ja meitä oli parhaimmillaan 6 hevosta omassa tallissa. Sitten kasvamassa tulevaisuuden lupauksia. Tällä hetkellä niitä on 4 ja ne on muilla valmennettavina, eli ei ole enää kotona niin sanotusti hevosia, mutta kumpikin laji on ollut mulla mukana pitkään. Hippoksessa mä toimin tällä hetkellä viestintä- ja markkinointijohtajana, mutta sen lisäksi mulla on myös vastuullisuusasiat meillä aika isosti omalla pöydälläni, koska ne liittyy mun mielestä tällä hetkellä kaikkeen viestintään ja markkinointiin, mitä hevosalan pitää tehdä. Ja tänään puhutaankin myöskin siitä vastuullisuuspuolesta, koska se on oleellinen osa tätä muutosta. Mutta jos lähdetään tavallaan ihan ensin siitä, että mitä mä jotenkin ajattelen itse, että mikä mun tehtävä tällä hetkellä esimerkiksi Suomen Hippoksessa tai hevosalan näkökulmasta tällä hetkellä on, niin mä koen, että mun tärkein tehtävä on huolehtia siitä, että me kerrotaan ja eletään todeksi sellaista tarinaa tästä hevosalasta, johon myös tulevaisuudessa ihmiset haluavat mukaan. Puhutaan tänäänkin vähän sosiaalisesta lisenssistä ja me tiedetään kaikki, että keskustelu hevosten kanssa harrastamisen ympärillä on kasvanut koko ajan. Siitä puhuvat muutkin kuin hevosihmiset ja meidän pitää pitää huolta siitä, että hevosten kanssa on se sitten kilpailutoimintaa tai harrastustoimintaa tai mitä tahansa toimintaa, on ok tehdä asioita myöskin tulevaisuudessa. Ja tänään puhutaan tosiaan muutoksesta semmoisella isolla tasolla. Mä toivon, että tämä mun puheenvuoro nimenomaan herättelee ajattelemaan sitä isoa muutosta, koska helposti se muutos koetaan tosi haastavaksi. Se on hemmetin vaikeaa joka tapauksessa. Me kaikki tiedetään, jotka on yrittänyt muuttaa omasta arjestaan jotain oikein niin kuin semmoista juurtunutta ajattelutapaa tai toimintatapaa, niin se vie aikaa, että sen saa siinä omastakaan arjessa muutettua. Ja sen takia helposti me puhutaan muutosvastarinnasta, eli se ensimmäinen reaktio, kun joku tulee sanomaan, että sun pitää muuttua, on negatiivinen, koska sulle tulee sellainen olo, että mä en perhana halua päästä tästä irti, koska kyllä mä tiedän, kun mä oon aina tehnyt näin, niin mä teen näin jatkossakin. Mutta mä ajattelen, että se muutos ei ole niin kuin näin mustavalkoinen asia ja käydään sitä tänään vähän läpi myöskin. No miksi pitää muuttua? Se maailma meidän ympärillä on muuttunut, joten meidän on pakko mennä siinä mukaan. Jos mietitään tavallaan ihan semmoisella yleisellä tavalla semmoisia perusasioita, mitä tässä ympärillämme on tapahtunut, niin ei me ole koskaan eletty sellaisessa maailmassa, joka on yhtä avoin kuin nykyinen maailmamme. Se on tosi nopea. Sosiaalinen media, verkko, ylipäätänsä digitaalinen ympäristö on tehnyt tiedonkulun ihan valtavan nopeaksi. Me pystytään saamaan vaikka entisen Twitterin nykyisen X:n kautta onnettomuusdataa, sen tyyppisiä tietoja, mitä ei koskaan aikaisemmin ole saatu niin nopeasti, vaan me odotettiin ne iltauutiset, jos ne sitten kerrottiin meille, että mitä on tapahtunut maailmalla. Se maailma on myös tosi paljon vuorovaikutuksellisempi ennen kaikkea sen sosiaalisen median kautta, eli meidän ei myöskään tarvitse odottaa sitä, että meille kerrotaan sieltä uutisista, että mitä maailmalla tapahtuu, vaan me voidaan itse käydä keskustelua, kysyä ja kuullaan vertaisiltamme, mitä maailmassa tapahtuu ja mitä muut ihmiset ajattelee. Se avoimuus tarkoittaa myös sitä, että esimerkiksi sellaiset asiat, jotka on joskus pysynyt siellä raviradalla, eli asioita, joita tapahtuu raviradalla, niin on pysynyt siellä. Ei kukaan lähtökohtaisesti ehkä tiennyt, mitä siellä tapahtuu. Tällä hetkellä me tiedetään, että joka ikinen ravilähtö striimataan Veikkauksen kautta nettiin, ja kuka tahansa niitä voi sieltä katsoa. Eli jos siellä tapahtuu jotain sellaista, joka herättää ihmisissä huolta,
niin myöskin se tieto lähtee leviämään tosi helposti siellä keskusteluissa, ja hyvä niin. Eihän mä ainakin ajattelen niin, että avoimuus on niin kuin hyvä asia lähtökohtaisesti. Se pakottaa meidät kaikki tekemään asioita vähän eri tavalla, ja me ymmärretään se, että me eletään niin kuin vuorovaikutuksessa koko ajan myös sen ympäröivän yhteiskunnan kautta. Ja tämä muutos tarkoittaa sitä, että meiltä kaikilta vaaditaan tosi paljon enemmän silloin, kun me mietitään vaikka sitä meidän omaa toimintaa ja sitä, että miten se kestää ikään kuin vaikka ulkopuolista tarkastelua. Sen lisäksi, että se maailma siellä ympärillä on muuttunut, niin me ihmisetkin ollaan muututtu. Jos miettii, mitä esimerkiksi tällä hetkellä kuluttajat ajattelee, että mitä he toivovat, että organisaatiot ja yritykset tekee, niin sen sijaan, että me itse asiassa kauheasti haluttaisiin heiltä vain meille suunnattuja herkullisia tarjouksia tai hyviä asioita, niin semmoisessa isossa kuvassa vastuullisuus on tullut mukaan myös esimerkiksi kaikkeen markkinointiin. Ja kuluttajat haluavat organisaatiolta tekoja paremman eteen, eli sitä isompaa kuvaa kuin vain sitä esimerkiksi yrityksen näkökulmasta oman bisneksen tai liiketoiminnan kasvattamista. Tässä on esimerkki, olette varmaan ehkä saattaneet nähdäkin Lidlin uutiset. Tämä oli jotenkin niin pitkästä aikaa jotenkin tosi inspiroiva mainos, joka tuli mua vastaan tuossa pari viikkoa sitten Helsingin Sanomissa. Lidl ilmoitti, että he lopettaa ulkomaisten lentämällä tuotujen hedelmien myymisen Suomessa. Eli Lidlistä ei voi enää ostaa sellaisia hedelmiä, jotka on tuotu tänne lentokoneella. Mikä on siis iso vastuullisuusteko, kun mietitään ympäristövastuun teemoja ja ilmastonmuutosta tällä hetkellä. Ja sen sijaan, että he vaan kirjoitti siitä niin kuin kuivakkaan vastuullisuustiedotteen, he teki siitä koko sivun ilmoituksen Helsingin Sanomiin. Ja nostaa tavallaan esiin sen, että tämähän on vain luonnollista, että me lopetetaan tämä lentäminen. Kiivi siinä muiden ulkomaisten lintujen jälkeen teki saman päätöksen. Jotenkin tätä näkee koko ajan enemmän ja enemmän, eli markkinointiviestintä on mun mielestä sillä tavalla myöskin niin kuin hyvä sellainen ajatusten herättely, jos haluaa miettiä, että mikä tällä hetkellä maailmassa resonoi. Niin kun katsoo mainontaa, niin tosi paljon enemmän siellä otetaan kiinni yhteiskunnallisiin teemoihin kuin puhtaasti siihen tuotteeseen tai palveluun, jota markkinoidaan. No kun me puhutaan tästä muutoksesta, joka liittyy vastuullisuuden teemoihin, siihen yhteiskunnalliseen presenssiin, siihen nopeuteen, keskusteluun, vuorovaikutukseen, niin me kaikki ollaan nähty näitä otsikoita viime vuosina enemmän ja enemmän. Eli hevosalat on kohdannut tämän saman muutoksen. Meidän olemassaolon oikeutusta haastetaan alan ulkopuolelta. Eli ihmiset kysyvät, että onko se ok, että niiden hevosten kanssa harrastetaan, kilpaillaan, toimitaan ylipäätänsä ja miten se on ok, mitä te teette siellä. Ihmiset haluaa tietää ja kysyä, että miksi näin tehdään. Kun olen nyt puhunut tästä melkein 2 vuotta tästä muutoksesta hevosalalla, niin aika usein se keskustelu on ikään kuin jäänytkin tähän tasoon helposti. Eli ihmiset ajattelee, että no niin, kun ne sieltä ulkopuolelta meitä haastaa, mutta kun ei ne tiedä, mitä me tehdään, kun me tehdään niin hyvin kaikki asiat. Ja totta, siis Suomessa hevosia pidetään ihan äärimmäisen hyvin. Siitä ei ole siis niin kuin 2 sanaa, mä en kritisoi sitä. Mutta sitä mä kritisoin, että se ei ole vain ulkopuolelta tuleva paine. Tämä tulee myös alan sisäpuolelta. Hevosihmiset ympäri Suomen on ihan yhtä lailla huolissaan siitä, että mikä meidän olemassaolon oikeutus on, miten me niitä hevosia kohdellaan, pitääkö meidän muuttaa meidän käyttäytymistä toisia ihmisiä kohtaan, esimerkiksi kilpaurheilussa. Tämän tyyppiset teemat ei ole vain ulkoa puolelta tulevaa painetta, joka pitää jotenkin torjua, vaan se on ihan semmoinen niin kuin läpileikkaava muutos, joka näkyy myöskin hevosihmisten keskuudessa. Ja sitten me puhutaan siitä hevosalan sosiaalisesta lisenssistä. Tämä on viime vuodelta. Maaseudun tulevaisuus teki Gallupin. Suomessa tilanne on hyvä. Meillä on kuitenkin valtaosa suomalaisista on sitä mieltä, että hevosten käyttö on ok. Toi sama tutkimus tehtiin Britanniassa ja siellä luvut oli jo heikommat. Ja mun mielestä tämä on sellainen ikään kuin tavallaan niin kuin tarkistusmittaus, jota meidän pitää hevosalalla koko ajan miettiä, että me pysytään täällä niin sanotusti suuren yleisön mielessä myöskin hyväksyttävänä lajin. Se on ihan elinehto sille, että me voidaan harrastaa meidän hevosten kanssa. No sitten kun puhutaan muutoksesta, niin sitten on myöskin huomioitu se, että kun se maailma muuttuu, niin myös me ihmiset tosiaan muututaan. Ja
jotenkin aika tärkeää miettiä, etenkin jos puhutaan palveluntuottajan näkökulmasta hevosalalla, että ketä me halutaan houkutella. Sukupolvet nimittäin on aika erilaisia kuin aikaisemmat nykyiset sukupolvet. Puhutaan tuosta sukupolvit Zetasta. Ja jos mietitään, mikä Zetaa jotenkin läpileikkaa ihmisenä, he ovat siis parikymppisiä, eivät ole teinejä. He ovat aikuisia ihmisiä, he tekevät jo kulutuspäätöksiä itse. Heitä kiinnostaa arvot, eettisyys, ennen kaikkea ympäristö on erittäin tärkeä teema Zetalle, kun hän valitsee palveluita ja kuluttaa tuotteita tällä hetkellä. Ja mä jotenkin tosi paljon toivoisin, että ihmiset lähtisivät miettimään tarkemmin sitä kohderyhmän muutosta, sitä, että kenelle mä tarjoan sitä mun hevosalan palvelua ja minkälaisilla arvoilla tämä ihminen mun palvelun kohtaa, jotta me voidaan tavallaan houkutella niitä uusia harrastajia, palvelun kuluttajia, kilpailijoita, ketä tahansa tänne hevosalan piiriin. Jos katsoo, me kaikki tiedetään tämä, että hevosalalla aika usein, etenkin raviurheilussa, puhutaan siitä, että meidän sukupolvet on niitä 50 plus miehiä. Ja näinhän se siis on tosi pitkään ollut, eli sitten baby boomerit ja toi Gen X on siellä niin sanotusti edelleen valta-asemassa. Mutta sitten jos me aletaan katsoa näitä uusia sukupolvia, mä olen milleniaali, mä olen kohta 40, mä alan olla niin kuin se uusi vanhempi sukupolvi raviurheilun parissa, ja mun arvot on jo tosi erilaiset kuin aikaisempien sukupolvien on ollut. Ja sitten jos me mietitään sitä Zetaa, ja kun me kuitenkin ajatellaan, että me halutaan tehdä tätä hevosalaa tulevaisuuteen, ei niin, että me pidetään tämä homma pyörimässä 5 vuotta tästä eteenpäin, vaan kaikki toivottavasti haluaa, että me pyöritetään tätä vielä 20 vuoden päästä. Niin silloin meidän pitää miettiä, että mitä ne zetalaiset esimerkiksi meiltä haluaa. He on diginatiiveja, he saa kaiken tiedon verkosta. He niin kuin pystyvät löytämään sieltä ihan varmasti kaiken sen keskustelun, mitä he haluavat tietää esimerkiksi hevosalasta. Ja tosiaan se eettisyys korostuu heillä ihan äärimmäisen paljon silloin, kun he miettivät, minkälaisiin asioihin he haluavat rahaa laittaa. Jos me ajatellaan niin, että sitten kun ne vanhenee, niin kyllä ne sitten ajattelee samalla tavalla kuin me nyt, niin me ollaan tosi väärässä. Koska maailma on muuttunut niin paljon, että ihmisten arvoperusta on ihan erilainen. Se maailma, missä he on syntynyt, on aivan erilainen kuin se, missä tämän hetken se ylikeski-ikäinen henkilö olisi esimerkiksi syntynyt. Oletteko te kuullut näistä? Mä olin tuolla raviurheilun maailmankongressissa vetämässä tätä samaa muutospuhetta elokuussa, ja silloin kaivoin hyviä esimerkkejä nimenomaan kansainvälisestä tilanteesta. Ja tosiaan siis 70-luvulla Amerikassa oli aktiiviset hevossukellusnäytökset vielä alive and kicking. Eli hevoset pistettiin hyppäämään tuolta sukellustornista tuonne veteen, ja se oli suurta viihdettä. Kukaan meistä varmaan tässäkään tilaisuudessa ei ajattele, että tämä olisi tänään ok. Päät pudistellaan. Mm. Tämä yritettiin tuoda 90-luvulla takaisin. Mutta siinä vaiheessa eläinsuojelujärjestöt oli sitä mieltä, että hei, nyt kyllä on sellainen juttu, että tämä ei ole ok. Ja se jäi silloin tekemättä. Mutta jos me mietitään, että 70-luvulla hevosten kohtelu oli ihan ok käyttää tällä tavalla niin kuin sukelluseläimenä, ei ehkä ihan ole sillä luontaisin hevosen käyttäytymismalli, niin maailma on muuttunut aika paljon. Mutta ei tarvitse mennä 70-luvulle. Risuesten laukkakilpailut on jo kielletty Etelä-Australiassa, ja ketunmetsästys, jota ajatellaan kuitenkin todella peribrittiläisenä, hyvin traditionaalisena urheilumuotona, niin on myöskin jo kielletty. Eli tämä hevosten käyttö muuttuu koko ajan. Se ajatus siitä, mikä on ok ja mikä ei, muuttuu koko ajan. Ja meidän pitää olla tosi tarkkana ja pulssilla siitä, että me ei niin kuin ikään kuin anneta meidän urheilujen tai harrastusmuotojen valua niin kuin tähän samaan missään nimessä. Uusin tuorein esimerkki on tietenkin viisiottelu. Tullaan kieltämään olympialaisista estaratsastusosuus. Ja jos multa kysytään, niin mä olen sitä mieltä, että tämä on erinomainen päätös. Se on varmasti kaikille paras näin. Mutta tietenkin tavallaan isona signaalinahan se on huolestuttavaa, jos me ajatellaan niin, että esteratsastus tässä muodossaan, mitä se viisiottelussa on, voidaan taas olla montaa mieltä, onko se esteratsastusta, ei enää ikään kuin täytä sitä eettistä standardia, mikä olympialaisilla on.
Mutta näiden kauhuesimerkkien sijaan itse asiassa se mun tärkein viesti näistä on nimenomaan se, että kaikista tärkeintä on oma tahto kehittyä. Koska se, että joku tulee sanomaan sulle, että sun pitää muuttua tai sun pitää kieltää, on paljon hankalampi tie kuin se, että sä itse aktiivisesti mietit sitä, että mitä mun pitää tehdä, jotta ihmiset myöskin jatkossa ajattelee, että hevosten kanssa harrastaminen on ok. Eli ei anneta muiden käskeä sitä muutosta jossain vaiheessa, jos sellainen tilanne tulee, vaan ollaan itse aktiivisia. Muutetaan koko ajan meidän toimintatapoja niin, että se tulevaisuuskestävyys meidän hevostoiminnassa säilyy. Ja se, mikä siihen myös liittyy mun mielestä tosi oleellisesti, on se, että sellainen lajien vastakkainasettelu tai eri toimintamuotojen vastakkainasettelu, se pitää unohtaa niin kuin ihan viimeistään just nyt. Koska sille ulkopuoliselle ihmiselle, joka tarkastelee hevosten kanssa tehtävää toimintaa, se hevonen on aina sama. Huolimatta siitä, puhutaanko me ratsastuksesta, raviurheilusta, puhutaanko me tämmöisistä hyvinvointipalveluista. Eli kaikkien niiden lajien pitää toimia samalla tavalla niin, että se hyväksyttävyys säilyy. Ja tämä on myöskin kansainvälinen haaste. Ja sen takia on tosi tärkeää, että myöskin kansainvälisellä foorumeilla puhutaan näistä samoista asioista, koska se, mitä tapahtuu Australiassa, niin edelleenkin, koska internet tulee tosi nopeasti myöskin suomalaisten verkkokalvoille. Ja meidän pitää ymmärtää, että se hevonen on siellä Australiassakin ihan sama. No, sitten kun puhutaan tästä muutoksesta ja siitä paineista, mitä ulkopuolelta meille tulee, niin pitää muistaa, että semmoinen vanha ajattelu siitä, että mainetta jotenkin hallitaan pitämällä ne suitset tiukasti ja laatikossa se koko homma, niin sehän ei siis pidä paikkaansa. Sellainen on täysin mahdotonta tässä maailmassa, vaan sitä mainetta pitää itse aktiivisesti rakentaa. Ja siinä tullaan nyt tähän vastuullisuuden puoleen. Kun mä tulin niin silloin tuonne Hippokseen, niin ensimmäisiä töitä, mitä mä siellä tein, oli laittaa kuntoon meidän aloitettu jo siis vastuullisuusohjelma, eli saatiin se julkaistua silloin tammikuussa 2022, ja koskee siis ei Suomen Hipposta, vaan lähtökohtaisesti koko raviurheilun ja hevoskasvatuksen yhteisöä. Sen sijaan, että niinku tavallaan se hieno ohjelma, joka meillä on, ne hienot kirjaukset, jotka meillä on, ne on totta kai hyvä siellä olla, mutta kaikista tärkeintä on ymmärtää se, että se vastuullisuus tapahtuu konkreettisissa teoissa. Vastuullisuus ei ole viestintää, se ei ole jotain sellaista, että me sanotaan, että hei, kun me ollaan niin vastuullisia, vaan se on sitä, että me oikeasti toteutetaan niitä konkreettisia asioita, jotka siellä arjessa tapahtuu ja näkyy myöskin ulospäin. Tässä puhuttiin siitä, että vain hyvinvoivan hevosen kanssa voi harrastaa tai tarjota hyvinvointipalveluita, ja mä uskon tähän samaan todella paljon. Jos ei se hevonen voi hyvin, niin ei meillä ole minkäänlaista perustetta tehdä sen kanssa yhtään mitään. Ihan sama, onko se ihmisten hyvinvointiin tai kilpailutoimintaan liittyvää toimintaa. Ja tähän liittyen kaikista ehkä tärkeintä on ollut se, että me ollaan alettu nyt aktiivisesti puuttumaan niihin epäkohtiin. Ja edelleenkin se mun tärkeä viesti tässä on se, että joka ikisen meidän pitää pystyä puuttumaan niihin tilanteisiin. Jos näkee hevosten kaltoinkohtelua, se on meidän kaikkien yhteinen asia. Ja joskus niihin tilanteisiin puuttuminen on tosi vaikeaa, mutta se on niin kuin välttämätöntä, että me tehdään se. Sitten se toinen puoli on se hyvinvoiva ihminen. Me kaikki tiedetään, että etenkin kilpailupuolella on ollut kiusaamista, häirintää. Meidän pitää ehdottomasti niin kuin urheilun näkökulmasta pitää huolta siitä, että jokaisella toimijalla on turvallista ja kivaa silloin, kun me puhutaan esimerkiksi raviurheilusta. Ei se uusi ihminen tule sinne mukaan, jos sillä on sellainen olo, että hän ei ole tervetullut, tai jos hänellä on sellainen olo, että tässä on jotain uhkaavaa tai epämiellyttävää. Eli senkin takia se ihmisistä huolehtiminen on niin älyttömän tärkeää. Ja tähän liittyy myöskin se yrittäjien jaksamisesta huolehtiminen. Jos miettii tämän päivän niin kuin hevosalan toimintaa, niin kyllä ehkä semmoinen suuri huoli, mikä itsellä ainakin on se, että kun kustannukset nousee niin älyttömästi koko ajan kaikessa, niin miten meidän yrittäjät jaksaa ja miten me pystytään tavallaan muuttamaan sitä hevosalan työtä ja palvelutoimintaa niin, että se on edelleen motivoivaa kaikille toimijoille. Koska ilman niitä toimijoita eihän tätä alaa niin kuin ole. Ja se kolmas teema on toi reilu tapa toimia, ja siihen liittyy tietenkin kaikki tämmöinen järjestön hallintoon liittyvä vastuullisuus, se, että meidän toiminta on läpinäkyvää ja avointa, se, että me pyritään koko ajan kasvattamaan naisten määrää, nuorten määrää, esimerkiksi Hippoksen hallintoelimissä, mutta sen lisäksi tänne kuuluu isosti se ympäristövastuu. Se on ollut hevosalalla vähän haastava teema,
johtuen siitä, että siihen on vaikea tarttua, koska meiltä tulee esimerkiksi päästökuormaa niin monesta paikasta. Ja me kaikki tiedetään, että sitä hevosten meillä ei edelleenkään ole niitä sähkörekkoja, joilla niitä hevosia voidaan kuljettaa. Kuljetukset on melkein kaikilla toimialoilla isoin päästöjä aiheuttava aihe. Mutta tämäkin on asia, josta meidän on pystyttävä ottamaan kiinni, ja jotenkin tässäkään asiassa ei tarvitse olla täydellinen. Pitää ymmärtää, että mistä meidän päästöt tulee ja mitä me voidaan niille tehdä. Onko jotain positiivisia vaikutuksia, mitä me voidaan tuoda? Jos mä puhun ihan puhtaasti raviurheilusta, niin mä ajattelen, että meidän isoin vastuullisuusteko on ollut ajotapasääntöjen muuttaminen. Tavallaan se tuntuu aika tekniseltä asialta, mutta se tavallaan iso muutos, minkä se on tuonut, niin esimerkiksi mulla on tällä hetkellä sellainen olo, me tuodaan aika paljon uusia ihmisiä raveihin, päättäjiä, poliitikkoja, ihan kaikenlaisia yrityskumppaneita, ja mun ei tarvitse käytännössä koskaan pelätä, että mitä he siellä radalla näkevät, koska ajotapasäännöt on muuttunut ja se ajovitsan käyttö on niin säänneltyä. Ja sitten tietenkin Santtu Raitala tuossa kuvassa sen takia, koska hänhän nyt on tässä niinku viestintäihmisen niinku suurin sydämen juttu tällä hetkellä, koska hän tekee niin upeata työtä raviurheilun eteen, kun ajattelee hänen tapaansa kohdella hevosta, ajaa hevosta ja puhua hevosesta. Ja jos te puhutte hepasta, niin Santtu puhuu hepasta ja mä puhun kanssa hepasta, koska mun mielestä vaikka se on semmoinen pehmeä ja ihana asia, niin se tuo myöskin sellaista jotenkin juurevuutta tähän meidän asiaan. Ei todellakaan ole vain hömppää, myös kilpaurheilussa voidaan puhua hepoista. No sitten tänään puhutaan kuitenkin myös ennen kaikkea tästä palvelun tuottamisesta ja niistä uusista mahdollisuuksista. Ja siihen liittyen mä jotenkin itse ajattelen tosi voimakkaasti, että se liiketoiminnan rakentaminen vastuullisuuden ympärille on sellainen asia, jolla me ennen kaikkea totta kai pidetään huolta niistä toimintaedellytyksistä, että hevosala voi ja elää hyvin myöskin tulevaisuudessa. Mutta se on myöskin, se alkaa olla siis edellytys kaikenlaiselle rahoitukselle, jos sä haluat hakea hankerahoitusta ja muuta, niin aika usein siellä alkaa kriteereissä olla jonkinlainen vaade siitä, että sulla pitää olla jonkinlainen vastuullisuusohjelma, ympäristösuunnitelma tai jotain muuta. Eli nämä asiat tulee niin kuin myöskin sitä kautta meidän kaikkien eteen. Mutta jos mä mietin sitä yksittäisen palveluntuottajan näkökulmasta, niin mä näen tästä potentiaalista kilpailuetua. Joo. Se on lisäpalanen siellä yrittäjän pitkällä työlistalla, ajatella niitä vastuullisuuskulmia, luoda niistä sisältöä ja tehdä niistä kiinnostavaa markkinointiviestintää. Mutta mä uskon myös, että edelläkävijät tulee saamaan tästä suurimman hyödyn. Hevosalalla ei ole vielä ihan hirvittävästi toimijoita, jotka tosi isosti perustaa sen koko toiminnan siihen vastuullisuuteen. Sitä on vähän ja sitä tulee koko ajan enemmän. Mutta mä luulen, että tästä olisi todella paljon otettavaa meidän alalla. Ihan huolimatta siitä, puhutaanko me hyvinvointipalveluista, kilpaurheilusta tai vaikka ratsastuskouluista. Kaikilla täällä on mahdollista ottaa tästä palanen. Mä pidin tuossa syyskuussa tuolla Salpauksessa hevosmanagereille, tai olin kuuntelemassa heidän loppuseminaareja, ja siellä tuli esiin just tällainen ajatus siitä palvelun tuottamisesta niin, että sä tavallaan perustat sen sun koko ratsastuskouluyrittäjyyden vastuulliseen hevosenpitoon. Ja sitten käytiin paljon keskustelua siitä, että onko ihmiset valmiita maksamaan siitä, koska sehän maksaa eittämättä enemmän, kun sä pystyt tavallaan hyödyntämään sitä niin tehokkaasti. Ja mä luulen, että tästä tullaan nyt siihen, että ne uudet sukupolvet alkaa olla kiinnostuneita tästä. Mä itse näkisin mut itseni tosi isona kohderyhmänä tämmöiselle palvelulle, jos se olisi sillai, niin kuin järkevän matkan etäisyyden päässä mun kodista, että mä pystyisin ainakin helposti ajattelemaan, että nimenomaan se vastuullisuus olisi mulle todella tärkeä kriteeri silloin, kun mä valitsen esimerkiksi tämmöistä palveluntuotteja. No sitten helposti voidaan ajatella niin, että nimenomaan nyt ne hyvinvointipalvelut tai se sellainen niin kuin sosiaalipedagoginen hevostoiminta tai ratsastusterapia, niin ne on nyt sitä hyvinvointia. Ne on sitä niin kuin kokonaisvaltaista hyvinvointia luovaa toimintaa. Mutta mä en halua, että me ajatellaan niin, että tämä muutos tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi luopua kilpaurheilusta. Koska mä itse ajattelen, mä oon semmoinen niinku harrastaja, amatöörikilpailija, käyn seurakilpailuissa ja tuntiratsastajien mestaruuskilpailuissa. Eli en tavallaan harrasta sillä tavalla ammattimaisesti, mutta mulle on kuitenkin tosi tärkeää se, että mä saan kilpailla ja katsoa, että miten mä kehityn.
Ja kyllä mä ajattelen, että se on myös isosti mun hyvinvointia lisäävä asia, että mä saan sen mun heppakaverini kanssa käydä kilpailemassa. Eli en halua, että me ajatellaan myöskään niin, että tämä muutos tarkoittaa sitä, että meidän pitää luopua siitä vanhasta tavasta olla hevosten kanssa. Vaan mun mielestä nämä kaksi uutta tapaa, ne tuo lisää mahdollisuutta, kaikki tämä hyvinvointipalveluihin liittyvä hevostoiminta, mutta ne voi kaikki elää rinnakkain. Ja hyvä esimerkki tuossa hevosurheilun podcastissa, en tiedä, oletteko kuunnellut, mutta taisi olla viime keväänä monttiratsastaja Joanna Karling, joka kertoi siitä, että hän kilpailee Monttessa aktiivisesti omalla hevosellaan, ja sitten hän siviilityönään on fysioterapeutti ja tekee sen saman kilpahevosen kanssa myös hevosterapiaa toimintaa. Ja sanoo, että hevonen tietää heti, että okei, ollaanko menossa radalle, mennäänkö kilpailemaan, vai ollaanko tekemässä hyvinvointipalveluita, nyt mun pitää niinku toimia eri tavalla. Eli mä en ajattele, että nämä asiat olisivat jotenkin toisilleen vastakkaisia tai joko tai, vaan ehdottomasti sekä että. Koska kyllä mä ainakin tunnistan sen hyvinvointivaikutuksen kaikessa arjessa, mitä mä hevosten kanssa teen itse. Se todella parantaa mun kokonaishyvinvointia, että mä saan hevosten kanssa harrastaa. Vaikka sinänsä en esimerkiksi tämmöisessä niin kuin terapiapalvelussa tai sosiaalipedagogisessa hevostoiminnassa itse olekaan mukana. No, koska täällä on myös paljon ihmisiä, jotka varmasti hyötyvät näistä faktoista, esimerkiksi omassa toiminnassaan mahdollisesti, niin me tunnistettiin Suomen Ratsastajaliiton, Hippoksen ja MTK:n kanssa tarve saada dataa tästä, että mikä tämä hevosalan hyvinvointia lisäävä vaikutus yhteiskunnassa on. Ja ollaan tehty nyt siis ensimmäinen hevosalan vaikuttavuusanalyysi. Se julkaistiin viime keväänä. Perustuu käytännössä Hippoksen SRL:n ja sitten esimerkiksi ELY-keskuksilta saatavaan dataan, Lukelta saatavaan dataan. Eli laskettiin euromääräiset arvot sille, että kuinka paljon hevostoiminta eri muodoissaan tällä hetkellä säästää yhteiskunnan varoja. Totta kai me haluttiin saada tämä valmiiksi kevääksi, koska eduskuntavaalit, ja pystyttiin tavallaan sitä kautta myöskin argumentoimaan se tarve, että hevosalan toimintaedellytykset pitää säilyttää. Mutta mä koen, että tämä on ihan äärimmäisen tärkeää tietoa myöskin jokaiselle esimerkiksi hevosalan toimijalle, joka pystyy perustelemaan omassa yhteisössä, minkä takia esimerkiksi kunta voisi hyödyntää hevostoimintaa enemmän omassa toiminnassa. Täällä on 5 kohtaa, joista ensimmäinen on se, että me ollaan pystytty laskemaan se, että hevosella vähentää syrjäytymisen riskiä. Tämä luku on siis SRL:n harrastajadatasta, eli nuorten määrä, jotka eivät syrjäydy siksi, koska he harrastavat hevosten kanssa. Ja se säästö, mikä näistä nuorista saadaan elinikäisenä kustannussäästönä valtiolle, on 1,6 miljardia euroa, mikä ei ole ihan pikkuraha. Ja nyt me puhutaan kuitenkin ihan vaan puhtaasti vielä siitä datasta, että kuinka paljon ihmiset harrastaa. Ja sitten kun me mietitään niitä meidän erityispiirteitä, mitä hevosalalla on, just esimerkiksi sosiaalipedagogista hevostoimintaa, se on tosi monipuolinen kuntoutuksen muoto, puhutaan hevosterapiasta, niin tavallaan sieltä pystytään saamaan sitä hyvinvointivaikutusta paljon. Ja siis mulla oli eilen hyvä keskustelu yhden tämmöisen hyvinvointipalvelutuottajan kanssa, joka sitten sanoi vielä, että tämä raha on tärkeää, mutta myöskin se sille yksilölle saatava hyöty, niin sehän on aivan mittaamaton. Että jokainen lapsi, joka esimerkiksi hevostoiminnan takia ei joudu laitoshoitoon, vaan pystyy olemaan kotona, niin se on sen yksilön kannalta niin kuin ihan valtava etu. Ja sitten muistetaan se, että siinä hevosessa on tosi ainutlaatuista myös se, että se hevonen kohtaa meidät kaikki sellaisena kuin me ollaan. Sillä ei ole mitään väliä, mitä uskontoa me edustetaan, minkälaisia meidän ollaan ihonväriltämme tai minkälaisia fyysiseltä ominaisuuksiltamme. Ja se auttaa myöskin tässä toiminnassa paljon. Ja nämä on niin kuin kaikki sellaisia asioita, joita meidän pitäisi isosti viestiä myöskin eteenpäin. Hevosala tukee myöskin kokonaisvaltaista hyvinvointia. Kustannussäästö valtiolle 30,8 miljoonaa euroa vuodessa. Tietenkin ne aluetaloudelliset vaikutukset, äärimmäisen tärkeät. Meillä on siis melkein Lapin matkailun kokoinen toimiala. Tämä ei ole pikkutoimiala, kun miettii kaikki ne ihmiset, jotka saa elinkeinonsa hevosista tällä hetkellä. Se on ihan merkittävä asia. Ja sitten kun laskee mukaan vielä nämä meidän tapahtumat, niin me ollaan niin kuin tosi isossa vaikuttavuudessa. Ja sitten se ympäristövastuu.
Me haluttiin löytää jotain dataa, jota me voidaan kertoa positiivisia vaikutuksia hevosalasta. Me tiedetään, että ne kuljetukset on meillä iso kuorma, mutta se mikä oli tosi kiinnostavaa, me löydettiin luonnon monimuotoisuuteen liittyen tällainen aika kiinnostava fakta, eli toi niin kuin perinne biotoopeilla, eli käytännössä noissa tuollaisilla metsälaitumilla niityillä laiduntavat hevoset auttaa säilyttämään noin 38 uhanalaista eliölajia. Jos puhutaan, että ilmastonmuutos on tällä hetkellä iso teema, luontokato on toisiksi isoin, niin meillä on niin kuin tavallaan siihenkin annettavaa. Ja tähän liittyy myöskin totta kai suomenhevonen. Jos suomenhevosta ei olisi, niin meillä olisi yksi laji vähemmän tässä maailmassa. Ja sitten meillä on hiilen sidontaan liittyen myöskin pystytty laskemaan ravinnoksi viljellystä rehusta hiilen sidontalukuja, mikä on tosi kiinnostavaa. Ja se, mikä tässä on kaikista kiinnostavinta, on se, että tuo potentiaali on vielä suurempi. Eli jos me pystyttäisiin optimoimaan sitä, miten hevoset laiduntaa, miten rehuja valmistetaan, niin me pystyttäisiin tekemään tästä vielä isompi luku. Työ siis jatkuu. Tämä oli vasta ensimmäinen versio. Mutta nämä kaikki löytyy Hippoksen sivulta ja niitä saa käyttää, jos tarvii vaikka omassa viestinnässä. Ja tämä on oikeastaan se mun ehkä tärkein viesti, jos ajatellaan nyt sitä muutosta, miten me voitaisiin tästä ottaa hyvää, tehdä hyvää, miten me voitaisiin tätä hyvinvointia tuoda myöskin esiin. Eli tavallaan miettiä niitä kohtia, mihin jokainen meistä pystyisi tarttumaan. Siinä omassa toiminnassa tai sitten siinä omassa yhteisössä, onko jotakin sellaista, jolla tavallaan sitä muutosta pystyisi ajamaan näiden positiivisten asioiden kanssa. Kaiken ei tarvitse olla vaan keskittyä siihen, että meidän pitää muuttaa jotain niitä isoja asioita, niitä muutetaan koko ajan, mutta myöskin näitä positiivisia viestejä on hyvä tuoda esiin. Siinä oli mun esitys. Kiitos. Jutellaan vielä sitten noista hyvinvointilaisista hevosalan harrastuksista. Palveluista. Mulla on muutama kysymys tässä, mutta mennään ihan silleen rennosti. Tervetuloa nyt ensiksikin tähän paneelikeskusteluun näistä hyvinvointilähtöisistä hevosalan harrastuspalveluista. Ja kiitos tosi paljon jo noista puheenvuoroista, mitä piditte omista näkökulmista. Oli kyllä tosi mahtava kuulla niin kuin eri lähtökohdista tavallaan samasta asiasta ja voi kaikki niin korostaa samojen asioiden tärkeyttä. Ja keskitytään tässäkin, niin kuin nyt muutenkin ollaan tässä seminaarissa keskitytty, niin kuin nimenomaan näihin niin kuin ihmisille tarjottaviin palveluihin, millä pyritään edistämään sitä hyvinvointia, mutta totta kai huomioidaan se sekä ihmisten että hevosten hyvinvointi, ja se hevosten hyvinvointi on siellä taustalla niin kuin se perusedellytys, että siitä niin kuin lähdetään liikkeelle, mutta että koska sekä hankkeen teema että seminaarin teema on niin kuin ihmisten hyvinvointi, niin keskitytään tässä niihin palveluihin lähinnä, mutta että tietenkin niin kuin oletuksena on se, hevosten hyvinvointi ja muu. Ja jos oli chatissa ollut ilmeisesti keskustelu, johon en ole siis edelleenkään ehtinyt perehtyä, mutta voin olla jälkikäteen. Mutta että siis nimenomaan, että se hevosten hyvinvointi on siellä niinku, ihan niinku itsestäänselvä lähtökohta. Ja sitten vasta pystytään toimia niinku ihmisten hyväksi. Mutta tältä pohjalta, niin kiteytetään vielä vähän kaikki osaltaan, että miten te näette nyt sitten tämän hyvinvointilähtöisen hevosalan harrastustoiminnan? Eli ajatteletteko te sen enemmän niin kuin nykyisiä hevosalan palveluita läpileikkaavana muutoksena, tai onko jotain muutosta, vai onko tulossa uudenlaisia palveluja, kuinka isosta muutoksesta puhutaan, että mikä se niin kuin tavallaan teidän näkökulma siihen on, koska oikeaa tai väärää vastaustahan tähän ei ole. Mutta Saara, aloittaa. Joo. No mä näen sen nimenomaan niin, että mä en haluaisi ajatella, että se on jotenkin täysin tavallaan, että tässä vanhassa tavassa olisi niin kuin joku ongelma, vaan enemmän kyse on siis siitä, että meille tulee uusia tapoja tehdä hyvinvointilähtöistä palvelua hevosten kanssa, ja se voi olla myös läpileikkaamassa sitä nykyistä. Eli kyllä mä, niin kuin, jos ajattelee itseäni tai kuuntelee, vaikka tänään me kaikki ollaan hevosihmisiä, niin me ollaan kaikki saatu siitä hevosesta myöskin sen harrastuksen tai kilpailun kautta tai työn kautta niin kuin hyvinvointivaikutuksia, jolloin sen ei tarvitse olla tavallaan irrallaan siitä, mutta kyllä se vaatii tietenkin sitä, että me myös kehitetään uusia palveluita, koska muuten se tavallaan jää liian pieneksi. Et sillä lailla mä kannustan kyllä siihen, että erityisesti yrittäjien niin kuin kannattaa ideoida uusia tapoja tehdä nimenomaan näitä ihmisten hyvinvointia lisääviä hevospalveluita. Joo, kiitos. Onko jotain täydennettävää muuta? Ei välttämättä tarvitse toistaa, mutta jos... Joo. Kyllä mä ainakin uskon vaan sitä, että niin kuin jatkuvastihan me muututaan, tulee uusia ja taas kun tulee uusia sukupolvia, niin on uudet jutut, että mun olisi niin tehnyt mieli kuunteluttaa tässä semmoinen mun enon kertomuksia, hän nyt edes mennyt jo, mutta tuolta 30-luvulta, kun hän kertoi, että kuinka hän lähti yksin 15 kilometrin päästä hakemaan niin kuin nuorella hevosella
pappia ja kanttoria niin kuin tuonne kinkereille. Ja sitten oli reki kaatunut välillä ja harmonit oli reessä ja sitten oli päässyt kirosanaan ja niin, että niin kuin, kun ajattelee taas nykypäivää, niin kuinka moni päästä 7-vuotiaan hakemaan niin kuin lumiselle teille 15 kilometrin päähän kirkolta niin kuin pappia ja kanttoria? Ei kukaan. Että kyllä niin kuin se on muuttunut aika paljon tähänkin päivään taas. Ja taas muututaan tästä eteenpäin ja kaiken näköisiä tarvitaan. Tarvitaan työhevosia, tarvitaan ratsuja, tarvitaan kilpahevosia, tarvitaan ravihevosia, tarvitaan tuommoisia pullukkahevosia. Ja niin kuin, ja ei ole niitä pullukkahevosia, että mä en osaa ratsasta enkä ajaa. Mä osaan vaan hoitaa. Kyllä niin kuin tuossa kun puhuttiin siitä, että toki pitää niin kuin uusia palveluita tulla ja kehittää, mutta sitten tavallaan itsellä ainakin oli ehkä semmoinen niin kuin tavallaan tässäkin keskustelussa silmiä avaava se, että tosiaan se, että mikä ehkä esimerkiksi näin niin kuin hevosen hoitajan ammatin näkökulmasta, että jollekin tosiaan ne ihan oikeasti tavallaan ne työtehtävätkin, mitkä on tavallaan hevosen hoitajalle semmoisia yrittäjille semmoisia työtehtäviä, että ne voi olla myös niitä semmoisia tekijöitä, jotka oikeasti sitä hyvinvointia toisi niin kuin jollekin toiselle. Että ehkä niin kuin yrittäjien ja alan toimijoiden voisi niin kuin ehkä vähän niin kuin herätellä myös ajattelemaan sitä, että hetkinen, että tässä on niin kuin tämmöisiäkin mahdollisuuksia ihan tässä niin kuin sitä perustallin pyörittämisessä, jota niin kuin jatkuvasti tehdään, koska ei sitä välttämättä sitä omasta kuplastaan edes erota semmoisessa mahdollisuudessa. Kyllä, niinpä. Joo, kiitos. No, mitä sitten Saaran esityksessä ainakin oli vähän jo puhe tuosta hevosalan sosiaalisesta lisenssistäkin, niin miten te näkisitte, että tämä hyvinvointilähtöisyys vaikuttaa siihen, tai vaikuttaako, että siis sosiaalinen lisenssi ja se, että miten ulkopuoliset tai myös sisäpuoliset hyväksyy sen toiminnan. Et mikä tavallaan siihen niin kuin sosiaalisen lisenssiin ja siihen hyväksyntään riittää ja vaikuttaa? Onko meillä mahdollisuus näiden hyvinvointilähtöisyyden kautta tavallaan vaikuttaa siihen sosiaaliseen lisenssiin? Haluatko Saara saattaa? No, voin aloittaa, mutta siis aloittakaa ihmeessä muutkin välissä. Mm-hmm. Niin siis mä ajattelen niin, että tämä hyvinvointivaikutus tuo lisäarvoa sille meidän alalle, mikä antaa meille niin kuin ikään kuin enemmän muskeleita pitää kiinni siitä sosiaalisesta lisenssistä, koska kun me tuotetaan lisäarvoa yhteiskuntaan ihmisille, tavallaan ja kun hevosala näyttäytyy muunakin kuin sen hevostoimijoiden omana pienenä piirinä, siis mehän ollaan niin kuin hevosihmisten niin kuin suuri haaste on ollut se, että me ollaan pidetty tämä niin kuin maailman suurimpana salaisuutena tämä hyvinvointivaikutus. Että me kaikki tiedetään, kuinka paljon hyvää se hevonen meille tuottaa, mutta me ei ole kerrottu siitä kellekään, jolloin se näyttäytyy siltä, että tämä on tämmöinen pienen piirin niin kuin harrastus, joka sitten ei tavallaan tuota meille mitään lisäarvoa. Ja siis mä koen sen takia niin kuin äärimmäisen tärkeänä, että me tuodaan sitä lisäarvoa, jotta me voidaan perustella, on se sitten kunnallispäättäjä tai eduskunnasta, tiettekö, kansanedustaja tai ministeri, että Juman kautta tämä laji tuo ja tämä hevonen tuo niin paljon hyvää tähän yhteiskuntaan, että siitä pitää ehdottomasti pitää kiinni. Ja sitten niin kuin olen huomannut itse niin kuin omassa, esimerkiksi oman sosiaalisen median kautta myös sen, että kun ihmisiltä kysyykin, vaikka minullakin omalla tilillä pääosin esillä on hevosen hyvinvointi, mutta tämän vammautumisen myötä myös se oma hyvinvointi on tullut tosi vahvaksi siihen, niin mä muistan aina sen, kun eräs seuraaja mulle laittoi viestiä, että hän ei ole ikinä muuten ajatellut tätä asiaa tuosta näkökulmasta. Että tavallaan se, että ehkä sekin tuo semmoista lisäarvoa, kun yritetään ihan siitä niin kuin tämmöiseltä, miten mä sanoisin sen, että maan tasoltakin yritetään lähteä tavallaan tuomaan sitä esiin, että mikä se hevosen merkitys on ja mitkä ne vaikutukset niin kuin oikeasti on. Ja tavallaan siinä on myös helppo yleisöltä myös niin kuin kysyä sinulta suoraan, että miten tämä niin kuin vaikuttaa. Ja se mun mielestä tuo nimenomaan just sitä, niin kuin myös sitä hyväksyttävyyttä. Ja sitten tosiaan, niin kuin, että se niin kuin monesti on unohtunut ja niin kuin ihmiset on niin kuin vieraantunut aika paljon niin kuin eläimistä ja luonnosta. Että muistan aina, kun meille tuli yksi sellainen keski-ikäinen mies, joka meillä oli tapahtuma siellä, mutta tallissa oli muutama hevonen, niin mä menin sitten sinne, että siellä ei ollut ketään muuta kuin se mies ja tai hevosia, niin hän silitteli siellä sitä hevosta ja ihan oli rauhassa ja sitten hän sanoi, että hitsi, vaan oli jo unohtanut, että kuinka niin kuin terapeuttisia nämä eläimet.
että hän on niin kuin maatalosta kotoisin ja silloin joskus pienenä ollut niin kuin lehmien kanssa paljon tekemisissä ja näin, mutta nyt hänellä on enää kymmeniä vuosia ollut mitään kontaktia niin kuin eläimeen, niin se niin kuin jotenkin oli niin kuin aika sellainen pysäyttävä hetki siinä niin kuin itsellekin niin kuin hoksata se, että niin, että sitä kyllä niin kuin voi vieraantuakin. Tämä on mun mielestä äärimmäisen tärkeä kommentti ajatellen sitä sosiaalista lisenssiä, koska sehän liittyy isosti siihen, että meillä on entistä vähemmän niitä ihmisiä, jotka on kohdannut hevosen. Ja silloin siis meillä on valtava määrä ihmisiä, joilla ei ole minkäänlaista suhdetta hevoseen tai mihinkään muuhunkaan eläimeen, jolloin se tulee tavallaan siihen, kun sä mietit, että mitä se hevosurheilu tai hevosen kanssa harrastaminen ja toimiminen on, niin sä tuut siihen tavallaan täysin ulkopuolelta, jolloin esimerkiksi sen sosiaalisen lisenssin näkökulmasta todennäköisesti sä kiinnität ennen kaikkea erilaisiin asioihin huomiota kuin me ehkä niin sanotusti hevosihmiset. Ja myöskin niin kuin tavallaan se tämmöisen ihmisen houkuttelu mukaan vaatii meiltä tosi paljon enemmän työtä, jotta hän ymmärtää ne kaikki mahtavat jutut ja kuinka rauhoittava se hevonen on. Ja jotenkin sen takia sen sosiaalisen lisenssin näkökulmasta mä itse asiassa näen, että ihan elinehto meille on se, että me saadaan lisää ihmisiä hevosharrastusten pariin. Koska jos me ei niitä saada, niin se määrä koko ajan vähenee ja tavallaan se niin kuin ikään kuin luontaisesti kuristuu tämä meidän niin kuin harrastaminen, mikä olisi äärimmäisen sääli niin kuin kaikessa. Ja sitten sen verran on pakko vielä siis sanoa, että kun siitä sosiaalisesta lisenssistä puhutaan, niin kyllä kaikki ihmisen hyvinvointiin liittyvät palvelut lisää sitä, mutta jos ei me huolehdita siitä hevosesta, niin sitten meillä ei kyllä ole sosiaalista lisenssiä, että se on kuitenkin se on tavallaan sellainen perusjuure, joka on pakko saada kuntaan. Niin on, nimenomaan. Se on niinku se vähimmäisvaatimus ja sitten siinä päästään vasta just näin päin. Kyllä. Joo. No just niin kuin sanoitkin, että pakko tai hyvin toivottavaa on löytää niitä uusia ihmisiä. Ja jos ajatellaan, että yksi keino nyt sitten on tavallaan nämä uudenlaiset palvelut ja vaikka hyvinvointilähtöiset palvelut, niin ketä te näette niin kuin, potentiaalisena kohderyhmänä? Kuka se on, jonka pitäisi niin kuin, tajuta nämä hyvinvointivaikutukset ja hoksata tulla niin kuin tähän pariin? Ja sitten tavallaan myös jatkokysymyksenä vielä heti se, että mitä se muutos vaatii niitä asiakkailta, niin mitä heidän täytyy niinku hoksata, tai jos on jo hevosalan parissa, niin mikä se niinku ajatuskääntö on. Ja tässä vaiheessa voidaan puhua myös jonkun verran siitä just palvelun hinnasta, mistä ollaan valmiita maksamaan, ollaanko valmiita maksamaan tallitöistä, kuka on valmis maksamaan tallitöistä, kuka on niinku se asiakas näihin palveluihin. Sä olet ainakin pohtinut just iltatallinkin kautta. Joo. Mun mielestä niin nykyään aika paljon nyt sellaisiakin aikuisia, jotka on lapsena harrastanut, mutta sitten tulee se perhe, lapset ja se harrastus jää, mutta se kumminkin on täällä sydämessä halu niin päästä tallille, niin sellaistakin on joskus miettinyt, että niin kuin tarjoisi niin kuin lastenhoitopalvelua, että sitä äiti pääsi ratsastamaan. Että niin kuin, että olisi niin kuin luotaisi niitä mahdollisuuksia tai sitten tulla niin kuin perhetallille tai jotakin isovanhempien kanssa tallille, kun meitä mummojakin on nyt näitä heppahullumummojakin jo olemassa ja että niin kuin kaikkia erilaisia ideoita miesten tallia. Tavallaan kokeilla sieltä. Niin. Ja sitten mä luulen, että toi eläkeläisten se aamutallikin, niin olisi niinku aika kiva idea niinku sillain justiin ajatellen, että niinku he saisi siinä olla ulkona ja sitä eläimen läsnäoloa ja sitten olisi sitä sosiaalista kanssakäymistä ja aamupalaa, että aloitettaisiin sillä aamupalalla ja mentäisiin tallitöineen. Kyllä niitä ideoita olisi monenlaisia. Mm. Ja jos tuosta pikkumetsästä vähän kerron, niin sekin on niinku semmoinen, että siinä niinku, ihan niinku seikkaillaan siinä metsässä ja hyödynnetään luontoa ja eläimiä ja seikkaillaan vähän semmoisen niinku mielikuvituksen todellisuuden rajamailla ja hyödynnetään niinku näitä elementtejä siinä. Ja siihenkin löytyy ihan omat kiinnostuneet tyyppiset. Kyllä, joo. Ja lapset lähtee kyllä niinku aika ihanasti niinku mukaan siihen mielikuvitusmaailmaan. Että niin kyllä näkee kaikkea sellaisen, mitä mä en näe. Joo, no mitäs teille? Tuleeko sulle mieleen, ketä
Tai ketkä voisi tulla sun kanssa tallihommiin vai? Siis niin kuin mä sanoin, niin se on niin kuin fakta, että kuka vaan. Mä oon niin kuin huomannut sen, että on, tai on ollut hauska huomata se, että mulla on ollut tosi paljon semmoisia tyyppejä, ketkä on lähtenyt niin kuin hyvin matalalla kynnykselläkin, kun he lähtevät tallille mukaan. Semmoisia tyyppejä, ketkä ei hevostiin. Ja on myös joskus tarjonnut semmoista, että on tullut niin kuin päihdetyön piiristä, tein päihdetyötä jossain kohtaa, niin sieltä ollaan tehty ravitalille retki ja menty vaan niin kuin hengaamaan käytännössä sinne niiden hevosten kanssa. Kyllähän se niin kuin kenelle vaan on. Mutta toki siinä pitäisi joku tietty kohderyhmä aina siinä omassa toiminnassa, mitä markkinoida. Ja tässä kohtaa mä haluaisin nostaa se esiin, mikä tuli eilen puhelinkeskustelussa Kaustisen raviradan toisen toiminnanjohtaja Aki Järvelän kanssa. Että Kaustisella esimerkiksi on nyt järjestetty semmoista ponikerhoa. Mä en muista tarkalleen sitä nimeä, mutta siinä oli joku ihan naurettavan pienellä summalla. Oliko se tyyli, että 25 euroa oli tämä loppuvuosi. Ja siinä oli saatu yhteistyökumppaneita, missä taksi hakee lapset kotoa kiertäen niin kuin sinne niin kuin toimintaan. Että jos me mietitään nykyajan ihmistä, nykyajan perhettä, jos sulla on vaikka niin kuin kolmekin vaikka lasta, tai vaikka se olisi yksikin lapsi, ja kaikki kulut nousee, kustannukset nousee, että meillä on tämmöinen edullinen harrastusmahdollisuus, missä se lapsi haetaan niin kuin kotoa, ja ei raviradoilla ole rahaa, ei niillä ole varaa tehdä tämmöistä, ja silti ne keinot tavallaan löytyisi siihen, kun on niitä ihmisiä, ketkä ideoi ja ketkä tekee yhteistyötä ja tulee siihen mukaan, niin mun mielestä se oli esimerkiksi niin kuin semmoinen tosi kiva idea. Äärimmäisen hyvä esimerkki, ja tästä siis meillähän on siis Suomessa tämä harrastamisen Suomen malli, jonka kautta sä pystyt esimerkiksi tällaiseen toimintaan siis saamaan myös rahoitusta. Me ollaan ollut hirveän huonoja hevosalalla hakemaan sitä hankerahoitusta yleensä, ja säkin mainitsit hankkeet, että jotenkin kyllä niin kuin, se vaatii vähän viitseliäisyyttä, että sen niin kuin hakuprosessin tavallaan pystyy selvittämään ja ymmärtää, mistä sitä rahaa on saatavilla, mutta niin kuin tämän tyyppinen toiminta ja niin kuin nimenomaan matalalla kynnyksellä, niin olisi kyllä jotenkin mun mielestä erityisesti just vaikka raviurheilulle mun mielestä kiinnostava mahdollisuus, koska meillä ei ole niin laajaa ratsastuskouluverkostoa kuin ratsastuspuolella esimerkiksi on. Kenelle näitä palveluita kannattaisi tarjota? Taas mietin ehkä raviurheilua, kun niin sehän on siis erikoista, että kuninkuusravit esimerkiksi, niin siis harva tapahtuma voi oikeasti sanoa, että se on koko kansan tapahtuma. Mm-hmm. Kuninkuusravit on koko kansan siis tapahtuma. Ja se on hämmentävää, kuinka laaja se kohderyhmä on. Mutta vaikka voidaan ajatella, että hevostoiminta on siis kaikille, niin sit se, mitä se tosi paljon vaatisi, mikä varmasti siis yrittäjän näkökulmasta vaatisi tukea, on se, että miten sä just konseptoit sen tietylle kohderyhmälle. Että onko se sitten se lapsi tai tavallaan se perhe, jolle tarjotaan se tämän tyyppinen palvelu, että lapset haetaan tämmöiseen harrastuskerhoon, tai onko se osoitan itseäni, ajattelen, että olisin täydellinen kohderyhmän edustaja, siis 40-vuotias nainen, joka tekee työelämässä tai muita asioita, mutta oikein niin kuin haluaisin päästä viikonloppuisin tallitöihin. Siis niin kuin musta olisi mahtavaa, jos mä saisin mennä tekemään aamutallia johonkin, ja mä ymmärrän sen, että se on myös vähän riski ottaa joku random Saara sieltä niin kuin tekemään niitä tallitöitä, mutta näkisin sen tosi niin kuin mielenkiintoisena tapana tehdä asioita. Et se vaan, että just pitää uskaltaa tavallaan tehdä sitä semmoista konseptointia ja kohderyhmävalintaa ja sitten vaan lähteä kokeilemaan. Kyllä. No siis hyvin vastasit oikeastaan mun seuraaviin kysymykseen, että samalla mennään siis kysyä, että mitä sitten yrittäjiltä vaaditaan? Eli siis jos me todettiin, että kohderyhmä voi olla aivan hurjan laaja ja niin kuin kuka tahansa voi tavallaan olla se, jolle sitä suunnataan, niin mitä se sitten just vaatii yrittäjiltä? No just sitä kokeilua ja tämmöistä uskallusta. Mitä muuta tulee mieleen, että jos lähtee tarjoamaan hyvinvointilapsia palveluita, niin mitä se vaatii? Kyllä mä näen sen, että älä jää yksin niin kuin sen asian kanssa. Että kun täällä on paljon ihmisiä, ketkä on niin kuin ideoimassa, on tekemässä, jolla on ajatuksia, just on näitä, sitä olemassa sen Saara, joka haluaisi sinne aamutallia tekemään. Että kun meillä on täällä ihmisiä, ketkä niin kuin pois ideoja ja auttaa siinä hommassa myös, niin tavallaan, ettei jäädä yksi, vaan niin kuin tehdään sitä niin kuin yhteistyössä myös sitä hommaa, niin mahdollisuuksia mukaan. Aina hurjan tärkeää. Ei mulla oikein tähän lisää viestintä. Tämä on niin kuin se meidän myöskin sellainen yksi haaste, että se telepatia ei toimi. Että se, että me ei voida niin kuin ajatella, että ne ihmiset maagisesti löytää sen meidän palvelun ääreen, vaan meidän pitäisi uskaltaa kertoa siitä itse. Joskus se tuntuu jopa jännittävältä. Sosiaalinen media on tosi jännä paikka osalle, etenkin jos sitä ei ole kauheasti itse tehnyt. Sä oot ammattilainen ja tiedät, kuinka niin kuin myöskin siis raaka se voi joskus olla, kun sinne menee. Mutta
Mutta tavallaan, jos ei me itse pystytä kertomaan niistä asioista, niin sitten harva siitä pääsee tietämään. Et se on mun mielestä jotenkin semmoinen, mitä tässä tarvittaisiin niin koko hevostoimialalta, ei vain yrittäjältä, mutta et kaikilta tavallaan siitä, että me pystyttäisiin kommunikoimaan siitä meidän tavasta tehdä, siitä mitä me tarjotaan, ja sitten just siitä niin vastuullisuuspuolesta, että, että se uusi ihminen voisi kiinnostua ja ei tule sitä sellaista tavallaan eettistä ristiriitaa, mikä sit säkin mainitsit, että saattaa olla este sille hevostoiminnan niin harrastamiselle. Ei muuta kuin rohkeasti kokeilemaan. Niin. Niin, ja sitten ehkä kun täällä yrittäjistä puhutaan, niin sinun tulee myös mieleen tämä hinnattelu, mistä säkin tuossa musta erinomaisesti kerroit, että meidän pitää uskaltaa pyytää riittävästi rahaa niistä palveluista, joita me tarjotaan, koska jos se ei ole kannattavaa se toiminta, niin se yrittäjä ei jaksa. Ja se on mun mielestä sellainen niin kuin, myös jotenkin huolenaihe, että rahasta on jotenkin aina vähän vaikea puhua ja se hinnoittelu on aika vaikeaa, jos sitä ei tee työkseen. Että miten mä nyt arvotan tätä mun aikaa ja säkin kerroit, että sä kuitenkin käytit siihen ennakkoon aikaa paljon ja sitten koko illan tarjosit tarjoilut, kaikki ne hevosten ylläpitä maksaa. Et jotenkin se sellainen niin kun, myös ehkä just rohkeutta siihen hinnoitteluun, että uskaltaisi nostaa sitä hintaa tarvittaessa ja sitten jos ei se toimi, niin ainahan voi laskea. Mutta ei niin kun jää siihen sellaiseen niin kun kierteeseen, jossa ei sitten tavallaan saa katetta sille omalle työlle, koska sit käy huonosti. Kyllä, toi on tosi tärkeä. Ja siis itse asiassa varmaan semmoinen, mistä meidän pitäisi kirjoittaa seuraava hanke, koska me on pystytty vaan tuon verran raapasemaan tässä, ja se on semmoinen tosi iso asia. Ja itse asiassa meillä on tulossa opinnäytön työaiheesta, missä on haastateltu yrittäjiä tähän liittyen, ja vähän niin kuin lähdetty perkaamaan sitä asiaa. Ja odotellaan sen palveluista ja julkaisuudessa. Esimerkki. Mä en tiedä, mitä tällä hetkellä varmaan, jos niinku yksityiselle haluaisi mennä siis psykiatrille. Se maksaa 100 € tuntia ehkä, voisin heittää. Niin mä voisin maksaa sen 100 € sille mun turvaterapeutille, jonka mä käytännössä maksankin niitä ratsastustuntia niinku kautta. Että tavallaan ajateltaisiin sitä myös niin, että ihan oikeasti tämä tuottaa hyvinvointia tämä palvelu. Se voi maksaa niin paljon kuin hyvinvointipalvelu maksaa. Niin. Että ehkä niinku tämän tyyppisiä ajatuksia siihen myös. Joo, ja sitten jotenkin niinku, tavallaan, kun mä itse mietin sitä, mä muistan vaan itse, kun on pitänyt tallia joskus jossain kohtaa elämässään ja olen itse kokenut, että se voi olla ehkä niin kuin hevosalan toimijoille myös vaikeaa hahmottaa, että tämä mun työ ja tämä, missä mä ehkä mahdollisesti väsyn, että kun sulla on vaikka niitä reenattavia hevosia 10 ja sä siivoot sen karsinan, niin se nyt ei ole se niin kuin koko päivän pääjuttu, se karsinan siivous, vaan se on se pakollinen paha, mikä sun täytyy tehdä. Ja tavallaan se, että kun se jaksaminen on koetuksella, niin voi olla vaikeaa käsittää myös sitä, että että mä voisin ottaa tänne jonkun, että joka maksaisi siitä, että sä saisi tehdä tämän. Että tavallaan, että myös niin kuin yrittäjiä ehkä ja alan toimijoita kannustaa siihen, että niin kuin pohtisi ylipäänsä niin kuin tämmöisiä vaihtoehtoja. Koska ei tämä tule edes pienen mielenkään, niin kuin ainakaan niin kuin hevosen hoitajan näkökulmasta. Voisi kehitellä vähän tämmöistä samanlaista. Mä en nyt muista, mikä se oli tuossa TV-säkin, ne esitteli sitä ideaa niin kuin Karstulassa se ainakin toimi joku tämmöinen, että siinä oli niinku semmoinen, jossa oli niinku kysyntää ja tarjontaa, ja he niinku auttoi kohtaamaan, että kuka halusi mennä niinku tekemään lumitöitä ja kuka tarvii lumitöiden tekijää, niin olisi joku tämmöinen. Siis nimenomaan löytäisi niinku kysyntä ja tarjonta. Niin, että mä tarvisin sitten karsinan putsaajaa ja hän olisi valmis, haluaisi tulla putsaamaan karsinoita, niin tervetuloa. Tämä, mitä Seidi tuossa nosti esiin, on siis jotenkin tunnistettu nimenomaan hevosalalla. Siis Työtehoseura teki sitä Hevosit ja työ-hanketta viime vuonna. Ja siinähän jotenkin tunnistettiin se, että yksi niin kuin suurimpia haasteita sen yrittäjän työn jaksamisen ja tavallaan niin kuin työn muutoksen kannalta on se, että ei ole aikaa ottaa sitä aikaa siihen, että pysähtyy miettimään, että pitäisikö tämä tehdä jotenkin toisin. Tai ei ole sitä vertaistukiverkostoa niistä yrittäjistä, jotka sitten tavallaan voisi niin kuin jakaa hyviä kokemuksia ja kertoa, että mitä kannattaa tehdä. Kyllä, no, toivonko sitä. Tällaista hinnoittelusta, että vielä just niin kuin se liittyy tosi oleellisesti just siihen, mistä puhuttiin tuossa niin kysynnän ja tarjonnan kohtaamisesta, just, että pitäisi niin kuin, että yrittäjien täytyisi tarjota, ja sitten täytyisi löytää ne asiakkaat, jotka siihen on tulossa ja jotka on valmiita myös maksamaan siihen. Niin kauan se ei hyödytä tavallaan, jos ei sitä saada kannattavaa, niin ei ole järkeä
tarjota 4 tunnin palvelua, josta saa 1 tunnin hinnan ja sitten käyttää siihen vielä lisäksi niin kuin omaa valmisteluaikaa ja muuta. Se ei vaan niin toimi niin, vaan se pitäisi saada myös se hinnan osalta kohtaamaan. Ja ehkä yksi kysymys on mun mielestä myös se, että hirveän kiinnostava pointti on se, että mikä osa siitä palvelusta on maksullista. Mm-hmm. Tavallaan, että onko maksullista vain se, kun sä olet hevosen selässä, mm-hmm. vai onko niin kuin, mistä muusta niin kuin, tavallaan koostuu se palvelun hinta. Ja siinä on ehkä myös niin kuin asiakkaille varmaan semmoinen niin kuin ajatuksen muutoksen paikka jollain lailla, että mikä kaikki on palvelua ja mikä ei. Ja yllättävän paljon on myöskin sitten niin kuin semmoisia asiakkaita, jotka niin kuin, on joko niin kuin pelkää hevosia tai ei niin kuin jotenkin ole uskaltanut mennä niin kuin tallille, kun ei halua ratsastaa eikä se niin kuin tavoitteellista, vaan haluaa vaan sitä just sitä hoitamista ja olemista eläinten ja hevosten kanssa, niin sillä lailla on kokenut, että heillä on ollut sellainen hyvin matalan kynnys tulla niin kuin sitten meille, kun ei itsekään ratsasta. Se auttaa. Ja se nimenomaan siinä tavallaan se talliyhteisö on silloin niin kuin samanhenkinen, mikä on tosi tärkeää. Mm. No, miten sitten, itse asiassa viimeinen kysymys, sitten voidaan ottaa vielä yleisöstä tai chatista kysymyksiä tähänkin, niin, mutta mikä olisi tehdä semmoinen niin kuin ideaali tulevaisuuden kuva, vaikka 10 vuoden päähän, 15, 20 vuoden päähän, mikä on muuttunut tai mikä on niin kuin tilanne, jos ajatellaan taas hyvinvointilaitoksen perusharrastuspalveluita, missä mennään, miten hyvinvointi näkyy? Kyllä se varmaan nousee ylöspäin. Kasvaa se tietoa lisää ihmisille ja Finkeerit on tehnyt paljon asioita tämän hyvinvoinnin eteen ja joka saralla niin kuin tulee niin kuin kasvamaan. Kyllä mä ehkä toivoisin myös semmoista tietynlaista, että siinä vaiheessa tämmöinen läpinäkyvyys olisi jo niin kuin tavallaan semmoinen vähän niin kuin itsestäänselvyys, että se olisi niin kuin tavallaan semmoinen normaali tila, että tämä toiminta on niin kuin läpinäkyvää ja kuka tahansa pystyy oikeasti niin kuin sitä toiminnasta ottaa. Niin kuin, ei tarvitse välttämättä edes niin kuin oikein ottaa selvää, kun se sinulle kerrotaan jo ennen kuin sinä olet edes tajunnut, että heitä sitä voisi ottaa selvää. Että ehkä minä sitä myös toivoisin. Niin kuin. Tosi hyviä ajatuksia. Jotenkin ajattelen itse samalla tavalla. Ja jos nyt niin kuin miettii sillä isolla tasolla, niin minusta olisi mahtavaa, jos 10-20 vuoden päästä me voitaisiin sanoa, että Suomi on hevosten hyvinvoinnin edelläkävijämaa. Se olisi minusta sellainen iso tavoite, että meillä olisi ne asiat oikeasti superhienosti ja me näytettäisiin esimerkkiä muille maille. Tehdään sitä siis Pohjoismaissa toki jo nyt, mutta jotenkin ajattelen niin, että se voisi olla niin kuin vielä tunnustetampaa. Ja sitten ajattelen, että esimerkiksi tämmöinen hyvinvointilähtöinen palvelu olisi myös niin kuin tavallaan yhteiskunnan tasolta tunnistettua, koska nythän meillä on se haaste, että vaikka ratsastusterapiaa ja muuta koronan takia enää ei mitään kelatukia ole oikein saanut mihinkään tällaiseen toimintaan, mikä on hirvittävä sääli, kun nyt pitäisi saada enemmän sitä niin kuin massaa. Eli se, mikä tuolla luken tuolla näillä eläinavusteisen toiminnan politiikoissa on nyt se tavoite, että me saataisiin eläinavusteinen toiminta kansallisiin hyvinvointistrategioihin, niin kokisin sen ihan äärimmäisen tärkeäksi, koska silloin tavallaan luontaisesti sitten jo niin kuin tuolta yhteiskunnan taholta ohjattaisiin tämmöisen palvelun piiriin, jolloin se olisi jotenkin niin kuin iso osa tätä. Et jos me nyt ajatellaan, että meillä on raviurheilu, hevoskasvatus, ratsastus tietyllä tavalla sellaisia niin kuin kulmakiviä, niin mä niin kuin tosi paljon näkisin, että tämä olisi siellä samalla tavalla yksi niistä kulmakivistä, johon tämä meidän toiminta perustuu. Aivan loistavasti kiteytetty. Kiitos. Joo, mites? Onko kysymyksiä ensiksi vaikka paikan päällä? Tuleeko tämä mieleen? Koko teema on katettu. Täällä mennään. Kysykää ihmeistä. Tai kommentoikaa, jos... Tulkaa mukaan niin, siis keskusteluun. Niin. Jos ei, niin on tullut chatissa. Täällä on, että onko panelisteilla ajatusta, miten tavallinen harrastaja voisi lisätä ei-harrastavan kansan ymmärrystä lajistamme, niin sanotusti lisätä positiivista sosiaalista lisenssiä? On. Mä haluaisin ihan hirveästi, että hevosihmiset, hevosharrastajat, avaisi sen arjen siellä sosiaalisessa mediassa, koska se on se kanava, joka me kaikki itse
niin kuin voidaan hyödyntää. Me ei tarvita siihen euroakaan rahaa, me tarvitaan vähän taitoja, että osaa tehdä sitä videota tai kuvata kuvaa tai muuta. Koska siis mä kipuilen tämän kanssa sen takia tietenkin, koska vastaan siis Hippoksen viestinnästä ja markkinoinnista, ja meille tulee tietenkin totta kai paljon vaadetta siitä ja toiveita, että voisitteko te näyttää sitä positiivista arkeen. Totta kai, niin paljon kuin pystytään, niin näytetään, mutta meillä ei ole yhtään tallia eikä yhtään hevosta. Hippos ei ole missään yhtään hevosta. Eli mä en ole töissä tallissa, joten se vaatii ihan erilaista järjestelyä, että me lähdetään sinne kuvaamaan, mutta meillä on tuhansia hevosharrastajia tässä maassa, joilla on se talli ja se oma hevonen tai muu tapa nähdä sitä ja näyttää sitä arkea. Se läpinäkyvyys, just mistä Seidi puhuu, niin se tulee nimenomaan sitä kautta, että jokainen pystyisi käymään sitä keskustelua siellä. Ja mä oon sanonut esimerkiksi ravipuolella kyllä kaikille, että jos vaan sitä haluaa tehdä, niin muu saa aina olla yhteydessä. Me autetaan niin kuin tosi mielellämme, jos pohtii sitä, että miten sitä keskustelua voi käydä. Mutta sitä me tarvittaisiin ihan hirvittävästi tällä alalla, koska ihminen uskoo, kun se näkee, ei sillä, että sille julistetaan jostain yläpuolelta, että kyllä meillä hevoset voi hyvin, vaan nimenomaan niin, että näytetään se itse. Eihän sinne tarvitse kuin niinku, joku eläimen kuva, niin sulle tulee jo hymy kasvoille. Tai sitten, jos sä menet niinku silittää jotain eläintä, niin et sä mene koskaan, niinku, että sulla on niinku aina sellainen niinku hyvä fiilis, kun sä menet, että ihana. Niinku, että se on vaan niin jännä, että se toimii. Kyllä, niinpä. Lauri Hyvänen on sanonut, että aina kun hän somessa näkee hevosen kuvan, niin hän tykkää. Koska se on luontainen reaktio meille hevosiksille. Että kun sä näet sen hevosen siellä, niin sulle tulee heti sellainen hyvä fiilis siitä. Ja se on niin kuin tavallaan, se on oikeasti katseen vangitsee. Meidän pitää niin kuin luottaa tavallaan sen hevosen voimaan. Koska se on äärimmäisen kiehtova eläin myös sellaiselle ihmiselle, joka ei tätä lajia tai näitä lajeja harrasta. Että ainakin sellaiset asiat tulee, ja sitten hirveä puheripuli, pakko sanoa vielä tämä. Toinen, mitä mä hirveästi toivoisin, olisi siis se, että me ei mennä semmoiseen siilipuolustusasemaan. Eli kun sitä haastoa tulee, ja sitä tulee, ja meidän niin kuin lajeja kritisoidaan, niin sen sijaan, että me mennään sellaiseen juupas eiväs taisteluun siitä, että sä oot väärässä, ja ei se ole noin, ja niin kuin, tavallaan tulee sellainen aggressio, niin me jaksettaisiin uteliaasti kuunnella sen vastapuolen niin kuin huolta, koska se on usein huolta ja se on tietämättömyyttä. Mä oon tavannut työssäni nyt eläinsuojelujärjestöjä tosi paljon, ja ne on aina tosi hirveän jännittäviä tilanteita, koska sä et oikein tiedä, että millä tavalla siihen tilaisuuteen tullaan. Ja mun mielestä on tosi hienoa siinä vaiheessa, kun ihminen, joka kritisoi lähtökohtaisesti ja on huolissaan hevosten hyvinvoinnista meidän urheilussa, niin me istutaan iltapäivä Vermon raveista, ei hän muuta mieltään, mutta hän saa oikeaa tietoa ja hän on paljon rauhallisemmalla mielellä sen jälkeen, kun hän on käynyt meidän kanssa keskustelua, nähnyt, käynyt itse siellä varikolla ihmettelemässä, että mitä täällä tapahtuu, jutellut eläinlääkäreiden kanssa. Ja on jotenkin hienoa muistaa se, että meillä kaikilla on kuitenkin sit sama tavoite. Se, että meidän hevoset vois hyvin ja pystyttäisiin tavallaan sitä kautta viemään tätä asiaa eteenpäin. Et muistettaisiin niin kuin se, eikä oltaisi ensimmäisenä sillä lailla, että tässä nyt joku hyökkää mua vastaan. Se on monesti sellainen automaattinen niin kuin reaktio. Se totta kai ihminen puolustautuu, jos sitä vastaan hyökätään, niin kyllä mulla tulee automaattisesti tämmöinen. Mutta tavallaan siinäkin kohtaa, että jos esimerkiksi miettii sitä somea, ja moni pelkää sitä somea myös siinä kohtaa, kun sitä tulee ja sitä. Mä voin luvata, että sitä tulee. Mä oon myös kohdannut sitä tosi paljon ja on ollut semmoista, no esimerkiksi jotain tämmöisiä kysymyksiä, vaikka että jos mietitään vaikka ravihevosen valmentamista ja reeniä ja ajattelee, että joku voi ajatella esimerkiksi niin, että se on vaan semmoista väkineistä rummutusta, mutta kyllä mä voin sanoa, että jos mä niin istutan jonkun Harley Davidsonin kyytiin ja laitan niin kuin siihen kyytiin se istumaan, niin se huomaa, että Hetkinen, että tämä on itse asiassa aika älyttömän iloinen tyyppi tämä hevonen. Tämähän oikeastaan niin kuin rakastaa tätä hommaa ja kaikki se, mitä tapahtuu sen niin kuin jälkeen. Kun tätä vaikka raviurheilua ajatellen, niin siellä tapahtuu niin paljon kaikkea sen ravilähdön ennen sitä. Se on ulkopuolella. Että se on, niin kuin, siis se on se, niin kuin tämän verran sitä koko lajia, se homma, kun se kaikki muu on siellä ulkopuolella ja se pitäisi saada niin kuin näkyviin. Ja itsekin niin kuin haluaisin tavallaan niin kuin siihen sitten kannustaa ihmisiä, että rohkeasti ottaisi ja tarttuisi siihen, että tätä tämä minun mussukka täällä kotona tekee tämän raviurheilun ulkopuolella myös. Kyllä. Minulla on itse asiassa pissiä vähän yleellä. Onko vielä yksi joku, moderoisi sieltä joku yksilökysymys, jos on
Ei ole muuta. Okei, no niin hyvä, sitten lopetetaan melkein ajoissa. Hei, kiitos tosi paljon. Ihanaa, että olette mukana puhujat ja paikan päällä olijat ja kamerat tuolla linjojen päässä olijat. Kiitos tästä ja saatiin aika hyvä katsaus kyllä tähän aiheeseen.